Minä olen Tracy, vietnamilainen nimeni on Trang. Tällä hetkellä mä asun Suomessa, maassa, jossa talvi on niin pitkä, että usein en tunne vanhenevani, vaan tunnen vain olevani kylmäsäilytyksessä. Työni on koulutus, liiketoiminta ja asutusneuvonantaja. Mulla on myös Facebook-kanava nimeltä Miluoi-kanava. Ja kuten nimi kertoo, olen todella laiska äiti, aito laiska. Mä olen todella laiska opettamaan lastani siten, että mä olisin koko ajan vieressä, mä valvoisin jokaista pientä asiaa, jokaista hengenvetoa. Mutta kummallista on, että pidän todella paljon neuvomisesta, puhumisesta, ohjaamisesta ja muiden lasten opettamisesta. Eli lyhyesti sanottuna olen laiska opettamaan omaa lastani, mutta pidän todella paljon muiden lasten opettamisesta. Olen myös ystävällinen ohjaaja noin 100 tai 200 oppilaalle, en edes muista tarkalleen. Vietnamilaiset vaihto-opiskelijat ovat nyt Suomessa. He ovat todella suloisia ja vilkkaita nuoria, joskus he ovat kuin enkeleitä, mutta monesti se saa minut haluamaan avata meditaatiokirjan keskellä päivää rauhoittuakseni. Lisäksi minulla on hieman vaikeasti parannettava intohimo, nimittäin toimin enkelisijoittajana muutamille startup-yrityksille Suomessa ja Euroopassa. Enkelisijoittaja kuulostaa hienolta, mutta yksinkertaisesti se tarkoittaa, että jos on vähän säästöjä sen sijaan, että ostaisi merkkilaukun, kuuntelee startuppien kokemuksia tai ideoita. Minä sijoitan alkuvaiheessa, kun idea on vielä nuori, tiimi on vielä juoksemassa ja säätämässä sandaalejaan, ja sen jälkeen saatan olla mukana heidän kanssaan. Mutta mä pidän todella paljon siitä energiasta, jota startupit tuovat. Pidän todella paljon siitä, että mä voin istua kuuntelemassa ystäviä tai ympärillä olevia ihmisiä kertomassa tarinoita, elämäntarinoita, tarinoita lapsista, työstä, liiketoiminnasta, ihan tavallisista asioista. Mutta minä pidän siitä, että mä istun siellä, mä tarkkailen ja alan nähdä kaikenlaista. Mutta mikä kulma on se, missä he ovat jumissa, mikä ongelma voidaan ratkaista, mikä liiketoimintamahdollisuus on piilossa ja mikä on sen henkilön vahvuus, jota he itse pitävät liian tavallisena, joten se ei ole heidän mielestään erityinen. Ehkä yksi asioista, joista minä pidän eniten, on nähdä taitoja, vahvuuksia ja potentiaalia, jotka ovat jääneet piiloon toisissa ihmisissä. On asioita, jotka heille ovat, no teen näin aina, minusta se on ihan normaalia, kuka tahansa voi tehdä sen, mutta minulle se voi olla kuin jalokivi. Ja pidän siitä, että mä puhdistan sen, valaisen sen ja sanon, hei, tämä toimii, tätä voi käyttää, tästä voi ansaita rahaa. Tämä voi auttaa muita, älä aliarvioi sitä enää. Ja niin erityispiirteeni on luultavasti melko terävä liiketoimintamieli. Mulla on hyvä liiketoimintamieli, mulla on tarkkailukykyä, kommunikointitaitoja ja pidän todella paljon yhteyksien luomisesta. Minä yhdistän organisaatioita, yhdistän ihmisiä, joten jos jonain päivänä olet jumissa sen lasten ulkomailla opiskelun, asumisen, työn tai liiketoiminnan kanssa, voit ajatella minua. Hei, tästä voisi kokeilla kysyä Tracyltä. Hän on vähän hassu, mutta ehkä hän osuu oikeaan. Varoitus on, että kun tapaat Tracyn, sulla on yleensä 2 mahdollisuutta. Yksi on, että sä saatat olla hieman stressaantunut, koska yhtäkkiä päähäsi putoaa liikaa ideoita. Toinen on, että ratkaiset ongelmasi. Ihanteellisessa tapauksessa molemmat tapahtuvat samanaikaisesti, eli ensin stressaat ja sitten kirkastuu. Tämä kuukausi on syntymäkuukauteni, joten otan syntymäpäivälahjani vastaan monin tavoin. Yksi suloinen toivotus, yksi ystävällinen kysymys, yksi laatikko bonnea lähetettynä vanhemmilleni Vietnamiin, koska vanhempani pitävät kovasti juomasta, jossa on kumkvatin maku. Tai kutsu syömään vietnamilaisia ph-nuudeleita, joka lämmittää kaukana kotoa olevan sydäntä. Vastineeksi minäkin annan sinulle lahjan. Se on näkökulma, idea tai jotain, mitä mä voit hyödyntää liiketoiminnassasi, työssäsi tai elämässäsi. Yleisesti ottaen syntymäkuukauteni, joten tehdään jotain suurta. Haasta minut, kunhan haaste on nokkela, älykäs ja jos siihen liittyy vietnamilaista pho-keittoa, niin vielä parempi.